Janne Taskila, Ari Pelkiömäki painavat kyllä nyt tiukasti tuonne ensimmäiseen mutsaan yhtä matkaa. Katsotaan, kun siellä selvitään. Pelkiömäki siellä löytää tuon sisälinjaa ja valittaa Taskilan. Ja J.P. Rajala siellä ilmeisesti pyörähtääkin. Pelkiömäki lähtee saman tien myös tuonne sisälenkille. Niin tekee myös Toni Vainikka tässä kohtaa. Tämä on varmasti Toni Vainikaltakin oikea valinta ja sinne lähtee mukaan myös Jari Järvenpää tuolla hienosti laavalla Toyota Starletilla, jonka tekniikka on kotoisin Matkan urheiluautosta. Pelkiömäki, Vainikka, Taskila, Järvenpää, Heikkilä. Ja Joni-Pekka Rajala tosiaan jäi tuonne radan varteen. Aivan takapuskurista kiinni kyllä nyt. Toni Vainikka jahtaa Ari Pelkiömäeltä aina SM-pisteitä. Tiukka A-finaali kuuluukin olla. Ja tiukkaudesta kyllä todellakin siellä nyt Pelkiömäki, Vainikka, Taskila kolmikko. Käy kovaa kamppailua tuosta podiumiin sijoista. Kuka nousee millekin mallille. Tämä kilpailu on ohitse. Pelkiömäki siellä ilman jarruttelee, Vainikka painaa kyllä tiukasti perässä. Mutta kovaa tulemaan Janne Taskila, tässä ei kukaan pysty nostamaan yhtään. Vielä 2 kierrosta tätä finaalia jäljellä. Ari Pelkiömäki, Toni Vainikka, Janne Taskila, Mika Heikkilä, Jari Järvenpää. Kierrosta. Tiukka taistelu. Pystyykö Toni Vainikka yhtämään kampoihin Ari Pelkiömäelle? Nyt vähän lipsahtaa Toni Vainikalta linja pitkäksi ja Pelkiömäki karkaa välittömästi. Oikea nousu molemmilta miehiltä. Ari Pelkiömäki, Toni Vainikka kummatkin aloittivat tuolta D-finaalista. Ovat nyt ylivoimassa A-finaalikin johdossa ja todella kovaa. Janne Taskila pitää kyllä vielä muille kampoihin, mutta kovaa tulevat edelleenkin Pelkiömäki, Vainikka. Ja näin viimeinen mutta ja autocrossin A-finaali. Voittaja tänään Ari Pelkiömäki, toinen Vainikka, kolmas Janne Taskila. Ja 4. Jari Järvenpää ja 5. Mika Heikkilä. Näin on ensimmäiset pisteet selvillä, korkeimmat pisteet autocrossista.